No niin, piti tässä 12-2 lehtitilaisuus. Leevi Kilpi, ensimmäistä tarpiste, mikä fiilis? Erittäin hyvä, tämä oli joukkueen historian ensimmäinen sarjavausvoitto, niin tosi kiva. Manu Hatulla vähän samantyyppinen kysymys, mikä fiilis oli ensimmäisessä pelissä? Hyvä fiilis jäi, oli kyllä mukava pelaa. Löysimme toisemme sieltä kentällä, niin se oli mukava pelaa. Päästettiin 2 maalia omiin, miten kuvailette tilanteet, mistä tuli maalit? Kummatkin siis oli kaverin ylivoimaa ja siinä oli sama kaveri pääsi siinä keskeltä painamaan. Ehkä vähän liian helposti, mutta siitä pystyy kehittämään ensi peliin sitten. Manu, sama kysymys. Aika lailla sama että ei ole lisättävää. Tästä on helvetin hyvä jatkaa RNK vastaan ensi viikolla Nokian Pyryyn. Sieltä tulee sitten ihan eri tason jengi. Mitä me tarvitsee muuttaa, että voitto sieltä tulee? Tää oli hyvä tänne harkkapeli ennen sitä RNK:ta, että se on kova matsi, että sama drive jätkille päälle ja sama pöhinä aika laaja. Toi oli hyvä peli ja jos jatkuu tälle RNK:ta vastaan, niin meillä on kaikki hyvin. Haatulla on sama kysymys. Joo, siis samaa mallia vaan vähän enemmän vielä jalkaa ja koitetaan pitää se tempo ylhäällä. Ensimmäisestä erästä vielä sen verran, että on ollut yksi parhaimmista eristä, mitä ollaan pelattu. Mikä oli salaisuus siihen aina Manustiikkeelta? Oli varmaan valmistautuminen oli vihdoin niin kohdallaan, että jengi oli valmistautunut peliin, että ei lähdetty ihan bussista suoraan periaatteessa. Tätä on pitkään monta viikkoa aikaisemmin jo lähdetty valmistautumaan niin tietysti tähän peliin ja oikein oli sellainen fiilis, että tää vaan toimii. Ja heti Hatulankaan siitä tuli pari syöttöä, kaikki meni lapaan ja tehtiin siitä heti 2 maalia, jos ollut toiseen vaihtoon. Niin oli tosi kiva lähteä silleen tuohon sarjaan sitten. Eli yhteensä ajat paino sit siihen semmonen 14 pojon peliin ja kertokaa vähän sen kemiasta tuolla jää. Mä voin aloittaa, että se oli tosi mielenkiintoinen, että ei tarvinnut edes puhua kentällä, kun tiesit mihin kaveri heittää ja meni vaan sinne ja se tuli sinne. Ja sit jos oli joku 2-1, 2-0, niin kummatkin vähän niin kuin ties miten me tehdään ja kukaan muu ei tiennyt. Sitten saatiin heittää tyhjiä maaleihin, niin on se aika hauskaa. Hatula. Siis sama homma, että mukava pelaa kun tiedää missä toinen menee. Että siihen on helppo pelaa siinä. Ei mulla oikein lisättävää. Ja hauskaa. Niin, hauskaa. Sitten vielä yksi ylivoiman peli päästi tänään harjoittelemaan paljon. Mikä siinä jäi vähän vajaaksi? Ehkä liike. Musta tuntuu, kun me katsotaan Leivän TV:stä, niin liiket oli vähän liian vähän. Mutta olihan kaverilla aika huono AV:kin rehellisesti. Niin siinä sai aika helposti pyöriteltyä pelkällä syöttelyllä paikoillaan kun oltiin. Ja ajettiin sitä Paavosta sieltä, se veti hyviä laukauksia, mutta ei ollut mikään paras päivä YV:llä, mutta maaleja kyllä tuli. Ja se on Tuolla Spiritin historian ensimmäinen peli, missä 2 ja heittää hattutempuun. Ja ei me ole ikinä voittu näin monen maaleja. 11 ei ole. Ei ollut. 12 ja ei loppu vielä oma sana. Siis hyvä peli oli ja jengi pelasi kyllä hyvin, pelattiin niin hyvin jenginä joukkueena siinä. Että oli koko ajan hyvä pöhinä vaihtoajassa päällä ja en tiedä, tykkäsin pelaa. Et siis nyt lähdetään oikeesti sit grindaamaan, että päästään sinne mestikseen ja tästä on tosi hyvä aloittaa. Kiitoksia. Kiitos. Erki. Oli haastattelussa joukkueen päävalmentaja Eetu Kilpi. Mitkä vietteet ovat ekasta erästä? Lähti johto heti 5-0. Ensimmäinen erä taitaa olla parasta jengikko, mitä ollaan koskaan pelattu. Että toi kiekko liikkuu hyvin ja ajat liikkuu hyvin ja saatiin syödät lampaankin. Ja saatiin ensimmäistä kertaa, kun tuli maalipaikkoja kunnolla ja tehtiin sisään. Erittäin hyvä ensimmäinen erä. No mitä sitten toinen erä? Toinen erä oli vähän sitten semmoinen, että kaveri vauhtiin mukaan, vaikka me tuossa valmennustiimin kanssa omat erätauolla, että pitää vaan jatkaa sitä omaa työntekoa, mutta tällä kertaa se riitti tuo työnteko ja 12-2 tauluun. Niin. Joo. No mitäs sitten kolmas erä? Kolmas erä oli vähän semmoista selviytymistä, että kaveri halusi vittua sieltä kentältä ja pelattiin ihan ok kolmas erä, sitten on hyvä jatkaa ensin RNK ja Pyry vastaan. No niin, peli päättyi siis 12-2. Monta historiallista juttua tapahtui tänään, eli ensimmäinen sarjan avausvoitto ja 12-2 ikinä on voittu niin paljon ja 2 kaveria heittää hattutempuun. Mitkä on näiden salaisuuksia, miten tälleen nyt yhtäkkiä pääsi käymään? No kyllä se kertoo joukkueen valmistautumistasosta. On taitavia jätkiä joukkueessa ja nyt vihdoinkin se keviä rupeaa löytymään tuolla sarjapeleissä, niin rupeaa tulostakin syntymään. Tästä on helvetin hyvä jatkaa sitten seuraavia otteluja. Onko mitään kehitettävää pelistä, mikä jäi mieleen? Aina on kehitettävää, ykkössektorin puolustaminen ja nopeammat syötöt siihen. Sitten se, ettei mennä ohi sitä äijästä siinä isoimmat videot. Onko valmentaja tyytyväinen peliin?
No, kyllä tästä voi olla tyytyväinen, että paras peli tähän kauteen, mikä meillä on ollut. Mutta ei saa koskaan tyytyä. Se on just näin. Onko jotain omaa sanaa vielä tähän loppuun? Ei muuta kuin käydä nappamassa seuraavat voitot ensi viikolla. Mikä on sala, että RNK kaatuu ensi viikolla ja Nokian Pyrkäys? Meidän tarvii käyttää älliä ja olla tehokkain. Ja sitten mikä on oikeasti tärkeä se oman pään puolustuspeli. Sieltä se kaikki lähtee, että maalivahti meillä on ihan ylivoimainen tässä sarjassa, niin siihen päällä helppo rakentaa. No niin, ei muuta. Mitä? Kiitos.